Aikapankin ylläpitäjä Aki Airomaa. Kerro hieman tarkemmin, mikä on Aikapankin toimintaperiaate? Aikapankki mahdollistaa palveluiden vaihtamista ihmisten välillä. Et se on netissä toimiva vapaaehtoisvoimin ylläpidetty palvelu, minne kirjaudutaan ja sitten saa käyttäjätunnuksia ja salasanoja ja voi alkaa vaihtamaan sitten palveluita toisten kanssa. Ja valuuttana ei toimi todellakaan raha, valuuttana toimii aika. Jos mä esimerkiksi tuun siivoamaan sun kaapit ja siihen menee 1 tunti, niin mun tilille tulee 1 tunti ja sun tilille tulee 1 miinusta. Eli sitä rahaa ei, niin kuin perinteisesti tehdään, niin sitä ei paineta missään ensin erikseen ja laita sitten kiertoon, vaan jokaisella on tuommoisen pankin perustamishetkellä 0 tuntia tilillä ja sitä syntyy sitä niin sanottua valuuttaa sitä mukaan, kun ihmiset käy kauppaa. Miten tällainen voittoa tavoittelematon toiminta on edes mahdollista näin nykyaikana, kun raha pyörittää maailmaa ja kulutusta ihannoidaan? No ihmisten taidot ei maksa mitään, että jos käy jollekin vanhukselle kaupassa, niin ei se maksa muuta kuin ehkä kengän pohja vähän ja jonkun kieliopetus jollekin toiselle tai tukiopetus lapselle tai jonkun mitä tahansa muuta, niin ei niihin rahaa mene, että ainoa mihin menee kuluja on toi nettijärjestelmän ylläpito, mutta sitäkin pidetään hyvin pienellä summalla ylhäällä. Ei se vaadi mitään muuta kuin sen uskalluksia ja tahdon lähteä mukaan. Jokainen osaa jotain. Jokaisella on joko ajokortti tai 2 tervettä jalkaa ja terveet kädet. Voi kantaa kauppakassia tai lähteä kuskiksi jollekin, ketä ei pysty ajamaan autoa tai opettamaan ala-asteikäistä jossain kotiläksyissä tai mitä tahansa. No, kuinka suosittua Aikapankki-toiminta oikein on? Miten ihmiset ovat sen löytäneet? Ympäri maailmaahan näitä aikapankkeja löytyy. Joo, nämähän lähti Amerikasta ja 60-luvulla ja sitten Etelä-Afrikassa hän sai kunnolla kipinän, että siellä kun sosiaalijärjestelmää ei ole, niin ihmiset kehitti itselleen tämmöisen tavan vaihtaa palveluita ja auttaa toisiansa. Turun Aikapankki on toiminut 2 vuotta. Kuinka vilkasta toiminta on? 30 tuntia vaihtuu työtä joka kuukausi ja meillä alkaa 400 jäsentä olla pikkuhiljaa täynnä, että kyllä siellä palveluita rupeaa aika paljon löytymään. Aika paljon vaihdetaan neuvontaa ja opetusta, kieliä ja tukiopetusta, niin kuin esimerkiksi yliopisto-opiskelijat käyttää keskenään, vanhemman luokan opiskelijat voi neuvoa nuorempia ja niin edespäin. Ja sitten jos on jäänyt, ainakin huomannut, että jos ihmiset jää sairauslomalle, niin on kaupassa käyntiapua ja tämmöistä. Monenlaista toimintaa vaihdetaan, eli onko taivas vain rajana? No mielikuvitus on rajana. Et tietenkin verottajahan on linjannut, että pienimuotoista työstä, talkootyöstä sitten ei tarvitse tehdä ilmoitusta. Olisiko se ollut alle 100 euron kerta jutuista. Onko palvelujen vaihdossa vaara tulla hyväksi käytetyksi? Sitä luulisi. Mäkin olen pelännyt sitä päivää, mutta esimerkiksi Britanniassa on vaihdettu vuodesta 2005 lähtien jo 800 000 työtuntia, eikä ole ollut mitään hyväksikäyttöä eikä ongelmia. Tietenkin olisi hyvä, jos Turun kaupunki ottaisi tämmöisen palvelun haltuunsa, niin pystyttäisiin todentamaan kaikki käyttäjät ja se antaa sillä luotettavuuttakin. Mehän ei olisi virallinen yhdistys, vaan tämmöinen sekalainen seurakunta ihmisiä, mitkä ovat päättänyt alkaa vaihtamaan palveluita toisten kanssa, että käyttäjät toimii portinvartijoina, että jos isoäidilleen hankkii vaikka siivousapua tai kaupassa käyntiapua, niin kannattaa ottaa joku, kenellä on jo suosituksia ja ketä on vaihdellut paljon, niin ei tule sitten tarvitse pelätä, että olisi joku. Tai sitten voi kysyä henkilöllisyystodistusta ihmiseltä, että on varmasti se, ketä väittää olevaan ja sitten vasta ostaa sen turvalukon pois ovesta. No siis sehän tässä olisi hienointa, jos valtio ymmärtäisi tukea tätä toimintaa tai ottaa sen huostansa, koska tähän ehkäisee syrjäytymistä ja voimauttaa ihmisiä tekemään töitä ja auttaa sairaita ja vähäosaisia, ja jopa yrityksiä. Yrityksethän voisi parantaa kilpailukykyään verkostoitumalla, jakamalla resursseja näiden kautta, että ei ole yhteiskunnallista osa-aluetta tai puoluetta, joka ei hyötyisi aikapankeista. Ja toimiihan aikapankit selvästi jonkinlaisena vastavoimana vapaan markkinatalouden ajamille voimakkaasti materialistisille arvoille. Tässä ollaan vähän ajamassa rahavaihtajia ulos temppelistä, niin kuin Jeesus teki. Miten esimerkiksi seurakunnat voisivat hyötyä Aikapankista? No mähän voisin vaikka heti haastaa kaikki Suomen seurakunnat ottamaan yhteyttä lähimpään Aikapankkiin ja tekemään tilin sinne, että tämmöiset seurakuntalaiset, ketkä haluaisi auttaa, mutta ei ole aikaa just silloin, kun seurakunta tarvitsisi, niin pystyisi tekemään töitä Aikapankissa ja lahjoittamaan niitä tehtyjä työtunteja sitten omalle seurakunnalle. Ja seurakunta voisi sitten käyttää niitä, miten parhaaksi näkee.